31. otto. Kyllä me tultiin tänne eilen aamulla tekemään. Ei onnistu tämä intro, me joudutaan ottaa tämä uudestaan jälleen kerran. Pettina unohti, että me kuvataan, joten se on valmistautunut ykkösen päällä tähän treeniin. Vittu, olisin laittanut tyrkymmät kammat niskaan, jos mä olisin tainnut tämän kuvata. Näytä sitä Deadpool-paitaa. Just fuck off. Deadpool, ootko nähnyt? Oon, kaksi kertaa katon. Eikö se ole loistunut? Tilasin juuri Deadpoolin ton shakerin matsaamaan mun Deadpoolin lippiksi. Hieno mies. Moni kaveri ei tykännyt, mä en ymmärrä. Mun mielestä miten myöskin se elokuva Ted on yksi huikeimmista elokuvista ikinä ja sit moni on sanonut. Kävitkö katsoa Suicide Squadin? Joo, mutta se oli kyllä vähän pettymys. Vas? Vas, kyllä. Se vai oli vettä? Mä en oikein tiedä, mä ehkä vähän odotin siltä enemmän kuin... Ehkä sulla oli liian isot odotukset tätä elokuvaa. Jared Leto oli semmoinen, että mä olin sellainen, että joo, se oli se traileri niin hyvä, mutta sitten se leffa, niin se jäi kauhean niin suppeeksi. Se oli vitu hyvää tykitystä. En mä lähde väittämään sitä. Se ei ollut huono, mutta mä odotin sitä huikeampaa. Leffoihin pitäisi mennä silloin, että ei tiedä mitään. Ei kato trailereita, ei mitään. Niin. Koska muutama elokuva on semmoinen, että trailerissa on kaikki. Hienot kohdat. Loppuleffa ihan paskaa. Niin, no joo, mut hei. Sitähän on hyvä kikka siihen. Saanko tehdä snapin tähän vai? Totta kai sen saattaa. Promootiota tälle touhulle. Promootio Snapchatin. Kattokaa kuka tuolla. Hei. Rääspekki. Heipo mikäs alla. Se on muuten suomeksi? Ruoho? Se ei oikein tarkoita mitään enää. Se on aikaisemmin silloin, kun se on kirjoitettu niin kuin äällä se back, niin se on tarkoittanut ruohopikeä. Nyt se ei tarkoita oikein. Joo. Nyt se ei tarkoita oikein mitään. Fikihän on sitä asfalttia. Kyllä, juuri se. Aha. Mhm. Elikkä se ei siis, siinä ei ole tolku häivääkään siinä sukunimissä. Joo, ja mun sukunimi on suomeksi Tenho Tar. Siitä lähdetään. Ai että. Jos pitää sulosta. Ruotsista kääntää. Sulosta. Todella vitu sulosta. Ruotsi on ollut nyt teemana. Missä? Kielenä. Missä? Ai tiedä, on täällä kuullut tota niin. Että onko? Joo, jengi harjoittelee ruotsin kielen sanoja. Aha. Lähteekö ne kirosanasta? Fifaan! Siitäkin. Sen nyt osaa jo kaikki. Osaako? Mm. Onko sä kaksikielinen? Kyllä mä vähän oon. Sanotaanko, että sä puhut ruotsia, mä puhun suomea? Sä et ikinä puhu ruotsia, mutta missä? Minkä en puhukaan. Ei se ole mulle mikään semmonen älyttömän vahva kieli. Heido. Heido muru. Skaritana svenska nyt? En. Joo. Varför? En mä pysty yhtäkkiä tolleen niin kuin vaan lähteä sille linjalle. Aha. Mun pitäisi saada nyt haettua semmonen Betrefolk-meininki tähän ensin. Olis pitänyt herätä tota niin Betre-knee, niin sitten oli ehkä. Niin sun pitäisi niinku tulla tuota Hangosta sääkilpootilla tohon noin rantaan ja sitten tuota siitä. Ai. Siitä joo. Sitten rauhassa dallannut tänne. No ei mitään, meillä on kuule jalkareeni. Meillä on jumalauta jalkatreeni kyllä. Joo, ja me justiin päätettiin tehdä, että Pettina omaa semmoiset pallit, että ne on ilmeisesti keilapallon kokoiset, koska aikoo tehdä kyykkypudotuksen, vaikka se on aika hullua. Joo, kokeillaan sitä ainakin. Joo, en mä nyt ihan takuuseen mene niistä keilapallon kokoisista palleista, mutta takuu varmasti ne on isommat kuin monella muulla. Kyllä. Täällä. Niin tota, katso kun tota... Se on, mennään kutos nousu, mutta se... Mitä? Nyt se on naurata jo itse. Vittu, tai just tätä sä et tee itse sit tota ja naureskelet siinä vieressä. Partaas. Minä voin kuule sen tehdä. Vittu, minähän teen sen kanssa. Mun ei pitänyt tänään tehdä, koska mulla on se helvettiin erikoistekijareeni Markuksen kanssa joka 10. päivä. Ja joka 10. päivä sit taas tulee silleen, joo. Joku NG tähän mukaan aina jalkoja tekemään. No haluttu ne jalkareenit. Sori. Mut mä kyllä ruippasin sut tähän. Että se oli vähän kyllä sellainen ruippas. Mut se oli ihan jees. Joo. Mut mitäs menin kato irvistelemään siinä Johannan kuullen. Siitähän se lähti sitten. Aa, se lähti siitä joo. Mutta mä teen sit kans sen pudotuksen. Ihan sama mulle. Elikkä me tehdään kummakin kutos nousu ylös. Maksimi kutosen huudeille. Sieltä me tullaan, otetaan pikku happi, otetaan limpparista hörppy. Otetaan happea, rukoillaan, kumaretaan mekkaan, ties mitä, käydään paskalla, kusella kaikkea, oksennetaan. Sitten me tehdään se pudotussarja sieltä alas.
Joo. Ja tehdään sen verran isolla pompuulla se alas, että me ei niinku lakata kakkosiin siinä, vaan me päästään nostamaan siellä kuitenkin sellaista vitosta edelleen. Ja odotan mielenkiinnolla. En osaa sanoa kyllä yhtään kuinka sujuu, mutta... No vituiksihan se menee. Mutta niin, yritän... mutta eikö kehonrakennuksen tarkoituskin ole se, että se menee vituiksi siinä jossain vaiheessa? Niin, le vituiksi ranskaksi. Vituiksi. Niin, se on vainure ranskassa. Niin, ja mä oon sitten vituiksi man. Supermanin kaveri. Niin, me tehdään se pudotus sieltä. Me mennään, sulla korotukset on varmaan 10 kiekoilla. Mitä veikkaat? 40, 60, 80, onko liian paljon? On mennä kaksi puolikkaalla, että näyttää töttä. Varmaan kaksi puolikkaalla voisi mennä ainakin käydä ehkä, mitähän se olisi? 60, 60, 60, 60, saankohan me tehtyä 86? Saat. Saamme varmaan, katsotaan. 2,5 kilon nousuilla sillä lailla, että pistää lukkoja vaan vitusti. Ei, kyllä vitosen nousu. Joo, katsotaan. 60-70 pitäisi mennä vielä niin kuin ihan kyllä sujuvasti sillä, että vaikka nousisi kympeilläkin 40-60. Okei, jos sulla menee kympeillä 40-60-80, meneekö 100 sulla vielä? Joo, mene. Se pitää katsoa. Okei, mennään sulla satkuvasti. Vaikka se meni kolmannen, tulee sieltä pudotuksella. 80-60-40 pudotus. Jop. Mulla mennään 50-80-110-140-170. Mä tuun sieltä 70-40. 10-80. Mä oon ollut aina huono numeroiden kanssa. No ei tee ringetin. Kaikki fine. Mä lasken. Mä oon tottunut Allun kanssa reina. Se ei saa laskea yhtä. Se laskee omat sekunnit päin vittua, omat toista päin helvettiä. Eli joo. No, Allu saa sen anteeksi, kun se on niin mukava. Niin sähät ihan vittu päin. Eli itse mä en osaa numeroita, jos saa anteeksi, kun on niin järjestelmä. Sä et antaisi yhtään mitään tänään. Ja eli 184 sarjaa sulle, mulle 70-140. Joo, se on hyvä, joo. Okay. Silloin mennään, mä menen keltaisilla, eli tuu hieno keltainen punneruskansa, sulla tulee sitten vitusti niitä lukkoja. Ei, mennään crossfit-kympärässä löytyy. Joo. Ja sen jälkeen mä en hirveästi usko, että mä muuta kuin teen ehkä vähän hakkosmaksimus, tai pysty hakkosmaksimus. Sulle otetaan silti vielä kettumaisin vetohakis. Jos sulla on vielä niitä keilapalloja siellä housuissa, niin me tehdään se hakis se tämmönen le vituiksetti kanssa. Vitui? Selvä. Kyllä. Ja siitä jälkeen ehkä mennään nykimään. Kuot päästi vielä loppuun. Ja sitten lähdetään silmään töihin, mä menen kotiin. Joo. Tai jäädään itkemään tonne johonkin. Kyllä. Itkemään johonkin vinkeittin pyörän viereen. Onkohan Renne tekemässä jalkoja? Olisi mennä hienoa vetää kolme tyyppiä. Rinnakkain kyykky. Kolmen kimppa kyykkypudotus. Kyllä. Joo, me tarvitaan varmaan... Kolmen kimppa, mutta heti... Joo, et se ei kuulu mitään muuta kuin kolmen kimppa. Se voi olla musat täysillä, mutta silti se jotenkin se... Käsittämätöntä. Rennellä on puhelimessa. Muilla on semmoinen niin kuin noise cancellingin, sulla on semmoinen filtteröinti, että kaikki rumat sanat tulee läpi. Kyllä. Mikä muu ei tule? Ei kolmen kimppaa rumaa. No onhan se vähän tuhma. No siis niin, mutta se on eri asia. Meidän ottaa sitä kahviset. Katso, nyt on miehekäs, nyt on miehekästä. Se vetää mitä kuraa tuolta. Se on seissyt siinä eilisestä lähti. Onko? Niin, kylmä kahvi kaunistaa vai miten se meni? Pistäis mikroon sen niin sanottu kafe lasarisen huoneesta. No, näittekö mun snapin, kun pistin vaahto, aakkosen mikroon? Ei. Toimiinko? Ei. Ei, ne rupee kuplimaan ja sitten tulee semmoista täysin pelkkää ilmavaa kuplaa. Ja haisee ihan, ootas, millä sä haisit, olet popcorn tai joku hattara. Joo, tosi on. Mieti, kun se semmonen sulatettu sijasorkka siellä alkaa. Niin, joo, sitä mä just ajattelin, että mitä sä odotit, että siitä olisi tullut? Mä ajattelin, että semmonen tahnaa. Ihana, niin, joo. Mä ajattelin, mut se meni ihan niin, kuplaa. Niin, kun sä olet juustoa mikroa. Joo, samoin tyyppi. Tänä juusto on mikroa, sit se... Töistä haarukalla lautasen. Mä oletin, että siitä tulisi semmoista, mutta se meni täysin ilmakuplavaahdoksi ja ruskeet. Eli se kärähti ihan. Ja 30 sekuntia. Sokeri palasi. Niin, sokeri. Mikey boy, meillä on... Paljon aikaa. Tasan 1,5 tuntia aikaa. Ei tunnu missään, helppo. Yes. Se on 45 minuuttia työtä, me ollaan kuolleita. Me voidaan... Mennään sitten, saatana. Nytkö jo? Sykkeet laskee.
Peetalanini potkii kaikkia vitun kotimaailman kliseitä. Kyllä sä tiedät. Sä kiroilit. Renne, saadaanko me tekemään jalkoja? Häh? Saadaanko me tekemään jalkoja Pettinen kanssa? Saatte mennä. Koska me reenataan? Hyvä kaikessa. Koska me reenataan? Koska vaan. Mitäs sulla olisi tarpeen? No katso nyt, mä olin no, ei, niin, mutta jos on kaikki persästä, niin joku on erittäin persästä. Voitaisiin ehkä mekin joku kinttuhomma tässä joku päivä. Kinttuja? Joo. Se olisi kuule 10 päivän päästä, sekin on menettänyt hermassille mennä jo. Joo. Ja mä en itse siis pysty reinaan. Mä pystyn kyllä tulemaan tekemään sen sun kanssa, niin mä teen takareidet samaa, pistän sut. Joo, niin. On good. Kunhan se on kuten aamupäivä. Käy. Mulla on muistaakseni, tästä seuraa pari-kolme viikkoa ainakin, niin pelkkiä niinku iltapäivästä iltaa. Mä oon niinku näin aamupäivässä käsi. No sano, pistäpä mulle viestillä, että milloin sulla on seuraa jalkareinen, niin mä tuun katsomaan, että miten menee aikataulussa. Joo. Niin sitten mä tuun keksiin sulle jonkun vittumaisen verran. No, jos se, mitä se sun ensi viikko? Joo. Käy, hyvin. Kato sieltä joku päivä. Joo. Kato, ei mulla enää kierrottua, niin mä voin jumpata mitä aina milloin. No mä fiksaan sinne sitten sun. Se odottaa oikeesti lähetään. Nyt mennään. Se olisi niinku kyykkypudotusta. Mä otan eka. 70, 40, 10, 80. Nyt täytyy sanoa kyllä, että Petskua ei jäänyt. Petsku veti satasella kuten. Täältä se vissiin tuntuu, kun pallit katoo tuonne sisäksi. Valahtaa punteihin tuonne. No niin. Missä? Ja ylös.
joka kerta narkoa. No niin. 60. Aina noin 80. Miltä tuntuu? Hyvä. Ja nyt kun siinä on riittävästi painoa, tai kun mennään korkeamman yksi selkävanne reisillä, muista. Adelereissi, ne ei kävisi. Kun se on enemmän, se reisitään puristaa kiinni, ja niin enemmän se käy käteen, ja se vähemmän se on viisi. Reisillä, reisillä nyt. Vielä tulee. Kaksi siihen. Yksi, toinen, voimapaino kreisempi, niin pidä aina riittävästi. Sitten niin. All right, eli nyt mennään tällä kertaa ja pannaan poskuspiste kaara. Joo. Mitä nää kokoa? Se reipas. Sä teit sillä satkulaisen kutosen uudestaan. Joo. Se oli aika hyvin. Ihan käsittämätöntä. Koska se oli aika tiukka se lämpäri kuton. Mä olin vähän yllättynyt kyllä itekin. Joo. Ai vittu miten hyvä setti. Tää on hyvä lämmittely meille. Joo. Koska me lähdetään tonne hakkiin. Nyt ei tarvitse taas kuukauten tehdä tai jalkoja. Ne on vähän. Elikä Pettina tekee 10, 20, 10, 10, 10, 50. Ja sen jälkeen 10, 10, 10, 50, sitten 10, 50. Eli levitu X! Ja kymppisillä. Kolme, neljä, kymmenen.
Hyvä Jarmo, 3. Lautakylä. 4. Ei lopu vielä. Työtä nyt. 5. Töitä. 6. Neljä. Paineella ylös. 7. Mitä? Parempaa? Pidempi. Kyrsä siitä nyt ylös. Jep, jep. Ai vittu! Perkele vittu! Hyvä. No niin. Miltä tuntuu? Hirveältä. Hirveältä. Tuo jarruttaminen on perseestä. Mut se on elintärkeetä. Joo. Mä tiedän. Niin. Ai vittu. Du fattar nu. Ja fattar nu. Joo. Jesus satas vittit. Kato, alko tulee ruotsia. Ja tällä saa puhumaan ruotsia, pistää jalkareini. Niin. Nyt otetaan pikkasen happea ja tehdään uudestaan. Yes. Okei. Okay. Noniin. Kamera lähti pyörimään. Kakkosetti 10, 10, 10, 50. Elikkä restit on 10 ja 5. Ja toistot on edelleen 10. Heitäpä sinne takaraivoon lankkuun ja kirosanat laulamaan. Ei paina mitään. Ei paina vittu mitään. 10. 1. 2. 6 vielä, anna mennä nyt. 5, mä oon mukana tässä, mä lähden mihinkään. 6, selkä kiinni, pidä selkä kiinni. 7. 8. 9. Ja 1 vielä, vituista, hyvää. Vittu, toi jarruttaminen on perseestä. No ei se mitään, se on kiva. Mä en ymmärrä, miksi Johanna valtaa näin. Onko se hyvä olla silloin? Onko? Onko se hyvä olla silloin? Ei oo. Ai vittu. No? Nää on kivoja. Nää on kivoja. Se vaikka tuntuu vittuvassa, nää on kivoja silti. Nyt palaudutaan taas pari minuuttia. Ja tiputaan kympirästi pois. Se on 10-50. Hienoa. Ei sitä mitään, ei sitä mitään tuu. Tää on ihan tarpeeksi. Nyt on viimeinen setti Pettiolle. 10-50. Vitosen restille. Heitäpä selkä kiinni sinne. Ja sitten kaikki, mitä tytöstä irtoo, niin ne pitäisi repii tähän saatanan sarjaan nyt. Onko selvä? Capisce? Pronto. 10 hienoa toistoa ja 5 taukoa. 10 vitosen hienoa toistoa. Ja sitten lähtee. Nyt tehdään lihasta. Tällä se kasvaa. Mennään yli sen, mitä ei pysty, niin mennään liian. Just näin. Vittu sä teet hieman. Tämä on helposti tässä kilpailukin, mutta ei hieno. 6. Älä pompaa tässä alla. Lähetin kyminä hoa. Noin just. 3 samanlaista vielä. Rauhas lähtee. 8. Vitu hyvä. Hieno. Just näin. 9 ja 1. Sitten hurjan pitkä 5 sekunnin tauko. 1, 2, 3, 4. Viimeinen vitonen lähdetään kotiin. Viimeinen femma ja kotiin.
rauhassa kaikki. Tee hienompia kymppejä, mitä olette toista, mitä olette ikinä tehnyt. Kaksi, selkä pysyy kiinni nyt siinä oikeasti, älä irrota sitä. Kolme. Nyt erään jaloja. Neljä. Kuusi enää kotia. Rauhassa alas. Viisi. Selkä pysyy siellä. Kuusi. Sulla on neljä enää. Sitten pääsee lyllertää respaa. Seitsemän. Reisillä mennään. Alas reisillä tullaan ylös. Kaksi vitun toistoa enää. Yksi. Ja nyt rauhassa se viimeinen. Anna tulla nyt. Tule. Vittu. Onpa reipasta toteuttamista. Ihan. Joo. Hyvä. Vittu. Selkeästi Petre Folke. No, ai paha. Peter Paris. Ai. Tää oli hyvä. Joo, nyt mennään kuule. Nyt mä oon kyllä tyytyväinen. Mennään respaan kuule. Nykimään palkkarit ja puimaan läpi, että miltä tää nyt tuntuu. Kompuroi sinne, niin mä menen jo. Sentään. Pistetään päälle mikrofonit ja kaikki. Miltäs tää tuntui tää veto? Sattuko päähän vai jalkoihin? Päähän sattui henkisesti hyvällä tavalla. Jalkoihin fyysisesti hyvällä tavalla. Mun täytyy sanoa, että mä oon kyllä ihan helvetin tyytyväinen tohon kyyhkysättiin. Se oli kyllä hienosti tehty. Mua vähän epäilytti se, kun lähdettiin se tekemään. Mä ajattelin, että onpas kovia nostoja, mutta... Ei, kyllä se on vaan silleen, että... Sitä aina aliarvioi niin kuin oman niin kuin kykynsä siinä sitten. Olin tosi jees, tosi tyytyväinen. Ja kuntokin jakso jumalauta loppuun saakka. Keuhkotkaan en sanonut periksi. Joo, hyvin se akki juttu. Se on aika keuhkointensiivinen veto. Joo. Voi olla, että huomenna varmaan kyllä vähän tuntuu, mutta... Huomenna voi olla alaselkeä pikkasen nippasta, mutta... Mut ei tuntunut yhtään alaselkään. Siis aivan siis niinku settien aikana. Ihan käsittämätöntä. Ei. No sulla sitten hyvin menee jaloille. Joo, että tota niin... Ja nyt tietysti kun ei ole niinku ihan... Pari viikkoa ei ollut mitään niinku äärimmäisen raskasta vetoa. Silloin kun me poikien kanssa viimeksi hakattiin toi selkä kunnolla, niin sit se meni kyllä monta päivää saatana, että pystyi tekemään edes kevyttä jumppaa. Onks nyt mikä päivä? Nyt on hyvä päivä. Niin mikä viikonpäivä? Torstai. Torstai, okei. Kato, nokkelut jatkuu edelleen. Ois pitänyt tehdä se kuantulasti vielä tuohon. No, torstai. Eikä. Aina ei voi muistaa, eikä ole pakkokaan muistaa, jos ei halua. Ja mikä siinä kato, jos pystyy ottaa niin rennosti, ettei tarvitse tietää mikä viikonpäivä, niin mitä siitä jännittää turhaa. Niin, mutta todella hyvä setti. Joo. Onko semmoinen tyhjä fiilis vai onko semmoinen energinen fiilis? On semmoinen niin kuin energinen fiilis, väsynyt, mutta energinen fiilis. Oliko tää sulle voimauttava treeni? Oli, tämä oli voimauttava. Eheyttävä. Vähän niin kuin sunnuntai Jumalan palvelus. Joo, eheyttävä treeni. Mitä sä syöt siinä? Mulla on tässä puuroa ja mitä? Sitten täällä on juureksia ja broileria. No puurokin on vähän niinku lavea käsite. Mitä puuroa? Kauraa. Kaurapuuroa. Mm. Ootko tutustunut mannapuuroon, ohrapuuroon tai kenties helmipuuroon? En ole vielä. Ootko ajatellut? Mä oon ehkä jossain vaiheessa ajatellut sitä, mutta mä tykkään tästä niin paljon. Tästä kaurapuurosta. No onhan se kun hyvä. Mä rupesin syömään tätä vasta 2014 kesällä. Kesken dietin mä rupesin vasta syömään kaurapuuroa ylipäätänsä. Eli siitä ei ole kauhean kauan, niin mä en ole ehtinyt tähän vielä kyllästymään. Kaurapuuron kruunaa, kun se heittää banaanin siihen päälle killumaan ja alkaa palastelemaan sitä banaania ja ottaa aina lusikan mukaan siihen niin kuin kaurapuuroon. Tiedätkö mikä on vielä parempaa? No. Kun siellä on myöskin keitettyjä kananmunia seas. Tänä aamuna se ei. Mitä helvettiä? Keitettyjä kananmunia kaurapuuron seas. Sille vetää murskaksi sitten banaani sinne ja suolaa päälle. Vittu se on hyvää. Erikoisia tyyppejä. Kyllä. Sulla on joku sinappi ja mansikakin sitten. Kombo jossakin. Ei oo, mutta kun tiiäks, oikein sellaisen täysrasvaisen Oltermannin päälle lorauttaa vähän ketsuppia, niin vittu se on hyvää. Sit rullalle. Ei helvetti. Joku pisti maksalavit kombossa. Sitten sinappia. Joo, men det är vad vi bättre folk gör. Joo. Vi alltid sätter lite ketchup på ost. Oho, Helsingar. Joo. Kollegit ne. Mutta hei, tässä ei kai mitään sen kummempaa niin kuin lätinää tarvi. Ei niin, paitsi nyt mä oon hirveen tyytyväinen, kun mä tein samat kuin Johanna. Teit, joo, ja hyvin teitkin, että nyt kilpaillaan kumpi teki nätimmin.
mä voin luovuttaa Johannalle saman tien voittajan asian, koska se on niin ihana. Me just tehtiin eilen sen kanssa Del Toitse. Joo, meillä vielä tekemättä. Niin on, keksitään siihen joku jippo. Annaan se käymään joku kertaa tehdään se. Mä sit keksin siihen taas jotakin kettumaista ja harmittavaa settiä. Mistä vetoni tähän laittaa joku, että vittu toi M on älyttävä, kun se puhuu ruokaisuus? Mä en usko, että miehet, jotka mun videota kattoo, nitisee tommosesta. Mä oon puhunutkaan miehistä. Naiset ees kato mun videoita. Eikö kato? Ei vittu yksikään nainen. Ikinä oon kattonut mun videoita. Tää on Googlen data antamaa fakta. Niin mä sit en ajatellutkaan, että se... 100% tätä katsoo, näitä videoita katsoo miehet. Oho. Naiset ees tiedä, kuka minä olen. Saati, mikä on pakko toista. Maikki, miten voi olla mahdollista, että naiset ei tiedä, kuka sä olet? Ai, se on niin. Ja veet hintte. Joo, no mut siis ymmärrän joo toki. Mutta... Niin tota, ei ne katso näitä, niin älä huoli siitä. Ei tuu kukaan etikettiä tyrkyttää sun. En mä huoli. Näitä on aina mukava tehdä. Hyvä juhma. Ja jos joku rupee valittaa, että puhuu ruokaisussa pettinä tässä videolla, niin minä voin sanoa, että... Hankkikaa elämä. Tai syökää kanaa itse. Syökää kanaa. Tää menee vähän tämmöseksi niin kuin lätinäksi nytten, niin... Meillä on tässä aikas paljon matskua. Ja minä aion katsoa tästä nyt tästä itse kamerasta suoraan sen kyykkysarjan, että miltä helvetin, että se näytti edes. Hei, katsotaan. Että miten se meni perille oikein. Niin. Pyllistäninkö mä ihan mahdottomasti vai teinkö mä esimerkillisesti teille junioreille siellä kameran takana, joille olen esimerkkinä. Ainakin kun itse olin siinä paraatipaikalla, niin se näytti kyllä aika esimerkilliseltä. Katsotaan, sivultahan sen näkee sen, sit jos se failaa. Joo. Tehdäänkö semmonen... Outro, että sä tuot sitä lusikka-aikaa täynnä juttua tämä ja mä tarkennan siihen koko ajan, kun tuot ihan tuohon noin ja joo, uppista keikkaa.